niin, se olisi sitten taas aika tästä avata sitten näitä joulukalenterin luukkuja tässä taas. Eli se olisi sitten jo 18. joululuukku sitten avataan tässä sitten ja... Eli missäs täällä on sitten 18 luukku on? Ahaa, se on tossa. Avataan se sitten siitä. Pikku tosta. Noin. Mikä siellä tulikaan? Tämmönen suklaa. Eli myrkkysieni. No, ja tää näyttää tällaiselta tämä kalenteri. Ja tämä ei taida varmaan joulupukilta onnistua. Tämä luistelu ei varmaan onnistu joulupukilta. Kun ei ole sitä pakkasta ja jäätä, luistelukaan ei onnistu. Eikä siitä sen enempää. Joo. Nyt käytiin jo kellotornissa. Kellotornissa käytiin. Nyt sitten siirrytään tänne aika alas. Siirryttiin tänne alas availeen 18 luukkua. Se on tässä alhaalla. Siinä ja tosta kun se painetaan, niin se natsahtaa auki tosta noin. Noin. Mitäs siellä on? Ja siellä on jouluporo odottamassa pääsyä kuljettamaan joulupukki. Onks tämä Petteri Punakuoro? Ei nyt ihan näytä Petteri Punakuorolta, mutta jouluporo odottaa kuitenkin pääsyä kuljettamaan joulupukkia viemään kilteille lapsille joululahjoja odottaa tämä poro. Mutta kun kuitenkin porot joutuvat jäämään talliin, kun eivät pääse reellä eteenpäin, kun ei reellä voi hiekalla mennä. Ei siitä sen enempää. Eli joulupukki joutuu starttaamaan siihen autoon. Kun laulussakin sanotaan autoileva joulupukki. Näihin kuviin ja tunnelmiin pitää taas mennä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Se olisi sitten 6 yötä jouluun. Kohta se mahtuu yhteen käteen näihin kuviin ja tunnelmiin. Jes, ei muuta kuin oikein rauhallista torstai aamua kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Tähän. Pitää mennä.